Huomenta kaikille. Mä oon meikannut nyt. Mä mietin, että suoristaks mä hiukset. Ja tänään on kiva päivä. Näette sitten mitä tapahtuu. Joo, mutta mä laitan itteni vielä kondikseen. Mä en tiedä minkä paidan mä laitan. Tänään on 2 tubeen liittyvää tapahtumaa. 2. Ja mulla on hirveä vaatekriisi. Mä en tiedä mitä mä puen. Ja ihanaa, kun mun piti eilen vaihtaa nää lakanat. Mä oon vaihtanut, niin nyt ne jäi tolleen. Mä päädyin tähän Chanelin paitaan. Chanelin paitaan. Tää on Thaimaasta feikkipaita, mutta ei sillä ole mitään väliä. Ja täällä takana, mites te näkisitte? Te kyllä näe mitään, mutta tuolla takana on tommoset reijät. Mä oon nyt täällä Superparkin Bäckärillä tai täällä. Mä tilasin just ruokaa täältä. Tai niinku, sain katsoa sitä listaa. Mä tilasin saman mitä mä tilasin Vuokatissa, koska se on parasta. Halloumi hodari. Jos et oo maistanut, maistakaa. Mutta täällä on jotain pikkupoikia täällä Bäckärillä. Hei. Ja mä saavuin tänne ekana. En tiedä monelta noi tulee, mutta kyllä ne jossain vaiheessa tulee joskus 1 aikaan. Ja kello on nyt 12:30. Ja mulla on vähän nälkä, niin mä syön. Tää on kiva, kun on niinku yksin, niin sit voit tehdä ihan mitä vaan. Oikeesti ihan mitä vaan. Oi juma, mun ruoka tuli. Hirveä nälkä. Kello on nyt. Se on oikeesti täydellistä. Mä otin tätä Vuokatista tätä samaa. Ja mä rakastuin tähän. No siis tietenkin se riippuu videosta, mutta 3 tunnista, en mä tiedä, 8 tuntia. Onko se mies? Joo! Onko sillä yli 100 000 tilaajaa? Joo! Tekeekö se pelivideoita? Joo! Onko se tänään täällä? Ei! Onko se lakko? Ei! Mä oon oikeesti kaikista huonoin aina näissä arvausleikeissä. Sulle pitää olla 7 kysymystä ja sä oot ihan jossain kisassa mukana. Onko se suomalainen? Nyt on paha. Onko se Pyrhai? Kuvia juttelemaan Meillä on nyt toi esityskohta ohi ja nyt meillä on meet and greet. Mulla on akku ihan lopussa, niin mä en kuvaa tätä, että mä voin kuvata siellä jalkapallon tapahtumassa. Nähdään! Hello rakkaat ystäväiseni. Kello on nytten 8:30. Ja mä oon nyt editoinut, mä oon syönyt. Mä en voinut kuvata mun ruokaa, koska mun akku oli loppu. Niin, mä nyt editoin. Mua vähän väsyttää, mutta huomenna olisi lähtö Ruotsiin. Mä en oo kertonut siitä teille, että mä menen risteilyllä Ruotsiin. Siitä tulee ihan oma video sitten. Eli mä saan skippaa näitä viimeisiä koulupäiviä. Vaikka kello on nyt 12:30,
mä editoin tätä videoa, koska mä en pysty editoimaan tätä myöhemmin. Niin mun saada tää valmiiksi vielä huomenna kerkeen. Mut mun saada tätä silleen tehtyä, että mulla on huomenna nopeasti tehtynä tää video tai silleen, että mun ei tarvi hirveästi tätä tehdä. Et nyt pitää vielä loppusilaukset. Mun on pakko sanoa hyvää yötä. Mä en enää kuvaa. Nyt on jo seuraava päivä. Nyt on jo maanantai. Okei. Kiva, kun tätä videoa on tietysti tykkäät. Me nähdään ensi videossa, joka toivottavasti pian. Moi moi! Hey, hey, what you know? Who's the frog in the well? Gotta know where to go. Stuck inside his prison cell.